miten mä saan rahani riittämään? Siinäpä vasta kysymys. Rahan riittäminen ei ole itsestäänselvyys. Ja se voi tuntua välillä haasteelliselta. Nyt mä kerron 5 vinkkiä, miten sä saat sun rahat riittää. Ihan ykkösenä on budjetti. Se voi kuulostaa vähän tylsältä, mutta se on oikeasti se juttu, millä sä pysyt kärryillä, että mistä ne sun rahat tulee ja mihin kaikkialle ne oikein menee. Se voi tehdä tämmöiseen ihan perinteiseen vihkoon, sen voi tehdä vaikka Exceliin tai sitten siihen on olemassa erilaisia kaikenlaisia appeja. Budjettiin kirjataan kaikki tulot, eli rahat, joita sulle tulee, kuten palkka, viikkoraha ja vaikka opintotuki sekä toistuvat menot. Ja tämä seuraava on tärkeä. Budjetoinnissa on kahdenlaisia kuluja. Ykkösenä on välttämättömyydet, joista voi tinkiä etsimällä halvempia vaihtoehtoja. Kakkosena on sitten taas huvit, joista voi tinkiä kokonaan. Välttämättömiä kuluja esimerkiksi vuokra, sähkölasku, vesilasku ja lääkkeet, mitä sä ostat joka kuukausi. Sitten tässä semmosia hupikuluja on vaikka limut, mitä ostaa joka päivä, appien kuukausimaksut ja kaikki suoratoistopalvelut. Budjetti auttaa hahmottaa sen, että mihin sun rahat menee ja sä tiedät, kuinka paljon sulle tulee sitä rahaa. Kun sä listaat ne asiat, niin sä näet sen konkreettisesti. Ja silloin sä tiedät myös, että mistä sä pystyt vähän nipistää ja laittaa säästöön rahaa. On tosi tärkeää karsia kaikki sellaiset kulut pois, joista sä et aidosti saa hyötyä, koska ne rahat sä saat säästöön. Ja säästää voi ainoastaan kuluja karsimalla. Tai lisäämällä tuloja. Karsi kaikki turhat kulut. Tarvitsetko kaikkia sun suoratoistopalveluita tai voisit sä jättää vaikka sen jokapäiväisen limun ostamatta? Mä laskin esimerkin tähän, kuinka paljon suoratoistopalvelu maksaa oikein vuodessa. Se on aika yllättävän paljon, kun se laskee yhteen. Ja tässä esimerkki, että jos sä olisit laittanut sen saman rahan rahastoon, niin miltä se raha voisi näyttää joku sen vuoden päästä. Ja sit jos sä huomaat, että sun rahat ei meinaa riittää, niin sit kannattaa mennä katsoa sieltä sun budjetista se hupi-osio ja katsoa sieltä esimerkiksi, että voisit sä karsia vaikka näistä suoratoistopalveluista. Pienillä säästöillä voi saada oikeasti aika ison potin. Mua ainakin yllätti, kun mä muutin omaa asuntoa, että kuinka kallista esimerkiksi kahvi ja juusto. Ruoan hinta voi oikeasti yllättää ja usein se onkin se suurin kuluerä kuukaudessa asumisen lisäksi. Kannattaa siis aina vertailla ja tsekata tuotteiden kilohinnat kaupassa, koska niillä voi tehdä isoja säästöjä. Ne sentit saattaa tuntua aika pieniltä, mutta sitten kun sä säästät jokaisesta tuotteesta, mitä sä ostat niin vähän, niin pidemmällä aikavälillä se potti on aika iso. Rahapuskuri. Mikä se on ja miten se liittyy oikein sun talouteen? Isoja menoja varten, kuten uusi läppäri, joita sä tarvit sun opiskeluja varten, kannattaa olla hätävarapuskuri. Puskuriraha, eli säästöt, auttaa sua selviytymään yllättävistä menoista ilman, että sun tarvii ottaa velkaa. Ja tämmöistä puskurirahaa ei tarvitse säästää kerralla, vaan riittää, että sä laitat vaikka 5 euroa tai 10 euroa kuussa säästöön, koska siitä siis pikkuhiljaa alkaa kertymään. Ja vikana kierrätys. Eli aina ennen kuin sä heität sun vanhat tavarat menemään, niin kannattaa miettiä, että saisko ne kierrätettyä. Näissä saat tienattua pikkasen lisää ja saat vanhat tavarat pois nurkista pyörimästä. Ja sama pätee myös ostamiseen, eli ostamalla käytettynä sä säästät oikeasti tosi paljon rahaa. Kaikkea ei ole järkeä ostaa uutena. Näillä vinkkeillä sä saat sun rahasi riittämään. Mutta kannattaa muistaa, että tärkeintä säästämisessä on sen aloittaminen ja säännöllisyys. Että sä otat sen osaksi sun arkea. Vai mitä hippo?